Huutokauppaan Uureisten Hirveskankaalle. Tavarat myydään siinä kunnossa kun ne on. Tavaralla ei ole vaihto- eikä palautusoikeutta. Ensimmäisenä myö lähettiin siitä hieromaan kauppaa. Tavaroita haettiin ympäri Suomea. Käytiin Nykäs Matin luona katsomassa, että mitä silloin olisi siellä tarjolla. No, sanotaanko näin, että siinä olisi paria mäkipysoksia. Jos niistä 2 tonnia sais. Matilla tuo pyynti oli aika kovaa. Minä sanoin, että 200 €. Tehdäänkö mä kaupat? Kaupat syntyy. Tervetuloa Huutokauppaan Hirveskankaalle. Seuraavana myö mentiin siitä, sitten lähettiin M.A. Nummisen luokse. Kuinka saisin rikki kookospähkinän? Osta kirnaasti kookospähkinöitä. Kaveri tarjosi kookospähkinöitä, eli elintarvikkeita myö ei valitettavasti voida ostaa. Entä ei huutokaupassa voida myyä. Matka jatkui siitä eteenpäin. Päädyttiin sitten semmosen oikein kovan veijarin luokse. Jopeen luokse päädyttiin siinä sitten. No tässähän olisi tämmönen kumipatti ja Barbara. Myynnissä sitähän on oikein hoonatut aukot ja kaikki muutkin on ihan kunnossa oleva toimiva. No siinä kaverilla oli toimiva peli ja minähän on semmonen kaveri, että minä lasken myös lakanoille, niin sehän olisi siinä mielessä tuttu, että tästä ei tulisi mitään niin jälkiseuraamuksia, jos tämmöstä päästelis. Jope pyyti siitä 800 €. Minä sanoin, että isävainaa sanoo minulle, että hullua se on, jos ei puolta tarjoa. Minä sanoin 200 €. Kaupat syntyi. Omasta mielestäni tein ihan hyvät kaupat. Kun sitten tuo tavara myytiin, niin siitähän ruvettiin tarjoamaan Uurainen, Suolahti, Äänekoski, kovia paikkoja, paljon poikamiehiä, niin tuo hintahan nousi aika lailla. Vaikka siinä oli bonuksena, mitä oli laitettu, hieman oli niinku viritetty, oli hoonatut reijät, oli viimeisen päälle 2 pakettia liukastetta siihen tuli. Hinta pompsahti, saatiin siitä 12 000 €. Voittoa tuli 11 800. Ihan hyvät kaupat. Tervetuloa Huutokauppaan Hirveskankaalle. Tavarat myydään siinä kunnossa kun ne on, hoonatulla reillä tai ilman.